Huomenta. Alkukesän aamu ja linnut laulaa. Mikäs tän parempi olosuhde lähtee poluille. Lepolla metsässä on kivat polut. Jonkun verran korkeuseroja myös. Ja nyt tää keväällä enimmäkseen kuivaa. Märkiä kohteita toki löytyy. Ups. Siitä päästiin. Se oli lankku siltä vähän liukasta. Nykyään saa yllättävän paljon polkuja, vaikka se on kohtuu pieni metsäalue. Siellä on paljon hankalia paikkoja, mutta on myös helppoja ja nopeita hevospolkuja. Välillä pitää kantaakin pyörää. Nämä soramonttu ja reilustulla menevät polut on hyvin pitkälti kuivia vuoden ajasta riippumasta. Vesi väytyy nopeasti. Tämä polku päättyy tielle, eli polumpaa helposti löytäisi myös sitä kautta. Muistakaa aina varoa autoja, kun liitytte metsästä tielle. Myllykylässä polut menee hyvin pitkälti keskellä olevan soramotun ympärillä. Sieltä löytyy paljon hienoa ajettavaa, enimmäkseen helppoja. Ja myös tämä Myllykylän tien viertä menevä polku on tosi vauhdikas ja kiva. Nytkin täysin kuiva. Tämä taukopaikka on kyllä kiva. Tulee pysähdyttyä tässä melkein joka kerta. Täällä on paljon polkuja. Muasti saa ihan valita, että mihin suuntaan kääntyy. Ja tämä on yksi niistä kohtuu haastavista paikoista. Ei oikeasti vaikea, mutta silti sitä ei vaan pääse joka kerralla.
No toisillaan yrittämässä sitten nousi. Ja kamerakin sai vähän osumaan. Niin kuin näkyy, niin täällä on hyvin hiekkapohjaisia polkuja. Sen takia ei kannata mennä tuonne keskemmälle Soramuotoalueelle, koska siellä on jopa liian pehmeät. Osa Myllykylän poluista mukailee täysin vieressä meneviä näitä autoteitä. Ja varsinkin nämä polut on juuri tämän takia helpoiten löydettävissä. Ihantolan kautta kulkee reitti kohti Hyvinkäätä. Tämä kyseinen polku on ehkä vähän vähemmän käytetty, mutta kyllä se polku tuossa pohjalla erottuu silti. Tällä kohtaa harvoin muita pyöräilijöitä. Nyt viime kertana on tullut hevosia vastaan. Kevät oli pitkä ja kylmä, mutta nyt alkaa selvästi olla semmoista jo kesän tuntua. Siis kesähän nyt on oikeasti, kun on puissa lehdet ja nurmikko vihreänä, mutta lämpö on vähän niin kuin puuttunut. Nyt musta tuntuu, että lämpö on vähintäänkin tarpeeksi. Tuuli suhisee puissa ja linnut laulaa. Ei paljon muita ääniä kuulu. Tässä on vielä reitti kartalla. Ei muuta kuin lähdetään rohkeasti tutkimaan Jokelan polkuja. Niitä täällä riittää. Mukavia lenkkejä kaikille ja nähdään poluilla.